No, ihminen tulee tähän ensimmäiseen tilaan ja sitten se ottaa ihopyyhintänäytteen itsestään sideharsotaitoksilla ja sitten se laittaa sen suoraan semmoiseen hajupurkkiin valmiiksi ja sitten mä annan sen koiralle, koiran nenän eteen hajuradalle laitan, jossa on sitten muita kontrollinäytteitä ja sitten kysytään koiralta, että mitä mieltä se on siitä näytteestä. Thank you.